Liedossa on tänään kilpailtu maastojuoksun Suomen mestaruudesta ja seuraava kooste näyttää, kuinka kisassa kävi. Selostajana on Bror-Erik Wallenius ja TV-ohjauksesta vastaa Kalevi Uusivuori. Oikein hyvää lauantai-iltaa ja tervetuloa avaamaan juoksukautta Liedon Parmaharjulle SM-maastojen merkeissä. Keväthän on, niin kuin huomaa, hyvin sateista ja se on myöskin juoksujen aikaa ja juoksutapahtumien SM-maastot edessä. Asiantuntijamme valmentaja Kari Sinkkonen, minkälaisia kevään merkkejä juoksujen on keskuudessa olet nähnyt? Kyllä se on jo vauhtia tullut. Maantiejuoksun SM-kilpailut olivat vauhdikkaat ja uskon, että täällä jatkuu sama suuntaan. Näissä kisoissa on varmaan mukava nähdä hiukan sekoitusta, kokemus ja nuoruus. Varmaan tulossa hyvin mielenkiintoiset taistelut Suomen mestaruuksista. Kyllä, mä uskon, että miesten ja naisten sarjoissa on hyvinkin tiukkaa saattaa olla. Nuorten sarjoissa on aina ylivoimainen mestarit, mutta ne on kilpailuna varmasti hyviä. Kuinka paljon uskoa suomalaiseen juoksuelämään toi Janne Holmeeni, viimevuotinen maratonin Euroopan mestaruus? Kyllä se toi uskoa siinä mielessä, että uskoo työntekoon ja menestykseen, kun tähtää siihen nimenomaan. Onko sinulla itse jotain tämmöisiä henkilökohtaisia juoksijoita, ketä katsot ehkä sillä silmällä, että kesällä voisi tulosta tulla? No, en lähde nimiä sanomaan, koska joku jää pois, niin se on aina sitten vihannen sitten siinä, että on vielä valmennettavakin on mukana kyllä. Maamme kärkinimistä Samuli Vasala ja Anne-Mari Sandel ovat poissa. Heidän tilanteensa käydään kyllä lähetyksessä myöhemmin. Minkälaisin odotuksin päivän kilpailuihin? Hyvin mielenkiintoisin ja uteliain odotuksia. Toivottavasti aina tulee joku yllätys, joka maustettaa sitten siinä. Ei muuta kuin Kari Bubin viereen selostuskoppiin. Minä jää ulos. Jatketaan. Kutsu on käynyt myöskin kilpailijoille, eli lähdössä on miesten pitkän matkan koko kilpailijakaarti, 12 kilometriä matkana, ja 49 kilpailijaa lähtee tavoittelemaan Suomen mestaruutta, ja Kari on ehtinyt tänne lämpimään selostamoon, joka tänään ilmeisesti on hieman parempi työpaikka kuin olla tuolla ulkona, vaikka ainakin minä matkalla tänne toivoin, että sataisi vettä, koska eikö maastojuoksuun pidä olla hieman ankarammat olosuhteet, ettei tämä ole ihan puistojuoksua, mutta ratakin on varmasti aika vaativa tänään, Kari. Kyllä, ja tuolla Euroopassa monta kertaa Euroopassa, niin siellä on jopa kasteltu reittejä ja oikein kuraseksi. Ja tämä on aika, tämä alku tässä on hyvin semmoista todella hienoa maastoa. Siinä heti esittelyssä pari mestarisuosikkia, eli numero 58 Jussi Utriainen ja vieressä 59 Francis Kirva. Molemmat edustavat Lahden ahkeraa ja ovat käyneet tällä kaudella jo pari aika tuimaa taistelua. Eli Hunaja Hölkässä ja maantiejuoksun SM-kisoissa. Ja silloin oli järjestys molemmilla kerralla se, että Kirva oli ensimmäisenä maalissa. Ja sitten kannattaa myöskin muistaa numero 19 Turo Inkiläinen, Kuhmoisten Kumu, joka nyt on sitten varttunut sen verran iältään, että kilpailee aikuisten sarjassa. Ja nuorten sarjassaan teki tuhoisaa jälkeä monta vuotta. Ja siinä Simo Vannas, Helsingin kisaveikot, kannattaa myöskin pitää mielessään erinomaisen hyvä ratajuoksija ja nyt kokeilemassa sitten maastovauhtia, joka hänellä on osoittautunut ihan tällä tasolla sen verran hyväksi jo monta vuotta, että saattaa tänään kilpailla vaikkapa mestaruudesta, mutta ennakkoon ilman muuta odotetaan kaksinkamppailua. Francis Kirva vastaan Jussi Utriainen ja 12 kilometriin menee sellainen 36 minuuttia, koska kyllä kai tässä aika tarkkaan kuitenkin päästään lähelle sitä 3 minuutin kilometrin vauhtia. No kutakuinkin todennäköisesti, että se on ainakin lähtökohtana, että 3 minuuttia aika hyvää vauhtia kyllä tällä reitillä. Niin ja ainakin jos sen pitää ihan alusta loppuun asti, se pitää tietysti muistaa, että kilometriä kohti saattaa joku
sellainen ihan hyvä kuntoilijakin kyetä siihen, mutta sitten kun niitä kilometrejä tulee 11 lisää, niin jostain kumman syystä se vauhti sitten tahtoo putoa ja tasaantua matkaan kestäessä, mutta tässä voisi kuvitella kuitenkin, että on sen verran hyvätasoista kotimaista juoksijaporukkaa, että tässä pidetään varmasti vauhtia alusta loppuun. En usko, että tässä tulisi mitään kyttäyskilpailua varmaankaan. Joo, en minäkään usko siinä, että kyllä siellä on Utriainen varmasti ainakin pitää vauhtia ja haluaa pitää vauhtia, että hänellä lopussa saattaa olla vaikeuksia sitten kirvan kanssa, jos ei hän matkalla pysty saamaan kirvaa ahtaalle. Nämä juoksijat tai ainakin suuri osa tästä juoksijajoukosta kävi tosiaan kilpailua maantiejuoksun SM-kisoissa huhtikuun lopussa ja silloin Francis Kirva oli Utriaista 6 sekuntia nopeampi ja molemmat juoksivat sen verran hyvää vauhtia, että kun aika puolimaratonilla on 1.03 tietämillä, niin silloin puhutaan ihan huippuvauhdista ja silloin Jukka Keskisalo oli kolmantena, mutta Jukka tällä juoksee lyhyemmän matkan ja Jari Matinlauri, viime vuoden mestari tällä pitkällä matkalla, oli silloin 4., mutta Matinlaurikin keskittyy tällä kertaa 4 kilometrin kilpailuun, joten hänen vauhtinsa näemme sitten myöhemmin tämän päivän aikana. Ja siellä oli esimerkiksi maratonari Yrjö Pesonen oli 8. siinä kisassa, hän on myöskin tänään mukana tässä, ja Ville Keihänen, Viipurin urheilija, jos poimitaan nyt näitä hieman ennakkosuosikin taaempana olevia ehdokkaita kärkipaikalla, oli 10. siinä kisassa, ja tämän kilpailun aikana varmasti näemme sitten uusia yrittäjiä näille kärkipaikoille, ja toivottavasti todella ja uskoakseni erittäin hyvävauhtisessa kilpailussa, ja mikä olisi parempaa kuin se, että ratkaisu jäisi sitten ihan viimeisen kierroksen viimeisille metreille asti. Ainakin tämä maantien juoksu ehkä viittaa siihen, että on odotettavissa semmoinen tiukka kamppailu. Ja toivottavasti tulee tiukkaa, koska se on aina juoksukilpailujen suola se, että kilpailu on niin se elementti, jota on miellyttävä katsella. Sinä olet kiertänyt tämän radan tosin, et ilmeisesti ainakaan tänään juosten, mutta voit kertoa hieman tarkemmin siitä, että minkälainen se on juoksijalle. Eli olen ymmärtänyt näin, että se on vaativampi kuin ehkä monena aikaisempana vuotena, kun on puhuttu ehkä enemmän tällaisista puistojuoksuista, mutta nyt on ihan kunnon maastojuoksurata. Kyllä tämä on, ja nimenomaan tämä alku, ensimmäinen 600 metriä, niin se on hyvin pehmeäpohjasta, vaihteleva nousuista, laskuista, nurmikkoa, ja sen jälkeen sitten on nousu tuonne runsaaseen kilometriin saakka, ja sitten on loivaa laskua sitten siinä, että se on tämmöinen niin sanottu nousu- ja laskuvoittonen, että tämä toinen puoli ainakin tästä niin tullaan juoksemaan erittäin kovaa. Ja siinä on jo jonkinlaista irtiottoa tapahtunut kärkiryhmässäkin ja se viittaa minusta siihen, että pidetään erittäin hyvää vauhtia numero 7, joka siinä vilahti kuvissa on Vesa Erojärvi, Teivo Steijärs. Hän ei ole ihan tässä kärkiryhmässä, siellä on 4 juoksijan ryhmä jo pienellä karkumatkalla, kun tullaan tähän ensimmäisen kierroksen viimeiseen vaiheeseen. Eli tästä on reilu 0.5 kilometriä vielä tähän kääntöpaikalle, niin kuin tuo radan sivussa oleva kilpikin kertoo. Eli siinä on nimenomaan 58, siis Jussi Utriainen, 59, Francis Kirva, numero 3, Simo Vannas on tässä ryhmässä mukana, ja sitten on sellainen 10-15 metriä seuraavaan porukkaan. Siinä kärjessä on numero 39, joka on Ville Keihänen, Viipurin urheilijat. Numero 5, Pasi Mattila vilahti siinä myöskin kuvissa. Hän on tämän pitkän matkan mestari 4 vuoden takaa. Jussi Utriainen on voittanut 2 mestaruutta ennen Matinlaurin viime vuoden valtaan nousua, mutta Matinlauri tosiaan keskittyy tänään lyhyemmälle matkalle. Ja aika selviä eroja tässä jo saadaan ensimmäisen 2 kilometrin kierroksen aikana. Sehän ei ihan ole vielä täyteen juostu, mutta kyllä tässä saadaan ensimmäisen ja viimeisen välille ihan tarpeeksi aikaeroa, mutta ennen kaikkea tämä kärkimetä kiinnostaa, mitä vauhtia siinä pidetään ja kuinka hyvin tämä ryhmä pysyy koossa. Näytti kuitenkin siltä, että vaikka eroa on saatu jälkijoukkoihin, niin vielä ei mennä ihan sellaista täyttä kirmaa, niin kuin ei pidäkään, koska ensimmäinen kierros vasta on menossa. Joo, ei siinä, että kyllä siinä vielä niin kuin koitetaan passata, vaikka tuossa näyttää nyt, että kirva on niin kuin hieman jäämässä. Joo. Ja sitten Utriainen vetää sinne ja että Turo Inkiläinen on kolmantena. Kyllä. Mutta ei tässä ole vielä ensimmäisen 2 kilometrin aikana, jos on 10 jäljellä, niin siellä kerkee mihin vaan vielä. Siellä ehtii vielä tehdä vaikka minkälaisia temppuja, ja voi olla tosiaan, että Francis Kirva tässä tosiaan hieman katselee, että minkälaista vauhtia nämä muut pitävät, ja
ehkä hieman tarkkailee taaempana tätä vauhdin pitoa ja lähtee sitten tekemään omia ratkaisuja aikanaan, koska en ainakaan usko, että tämä vauhti vielä olisi hänelle riittävän kovaa. Mutta sieltä on taaempana aika hyvä katsella, minkälaista vauhtia pidetään, ja kun tämä kierros täyttyy, niin katsotaan saman tien, minkälaista vauhtia mennään. Eli ensimmäinen kierros menee kyllä reippaasti alle 6 minuutin, niin kuin pitääkin tässä alussa mennä. Eli 5.40. 2.50 kilometrin vauhtia. Se on aika kova vauhti. Se on erittäin kova avaus. Eli ehkä se on syy siihen, että kirva on ihan sovinnolla jättäytynyt hieman. Eli juoksee sitä niin sanottua omaa juoksuaan tällä hetkellä. Ja tämä muu joukko sitten neljän kärkijuoksijan takana on jäänyt jo parikymmentä sekuntia. Paitsi että sää on melko viileä, täällä lämpötila lienee siinä 8 asteen paikkeilla ja vettä tulee jonkun verran, niin myöskin tuuli varmasti rassaa jonkun verran. Ainakin tässä avoimella paikalla näkee selvästi, että tuuli on aika kova, joten kyllä tässä juostaan ihan kunnon maastojuoksukilpailua. Onhan. Ja sitten tuo nurmikko-osuus on tosiaan vasta tuulta vielä ja ylämäkeä, niin se on arktiset olosuhteet. Keski- ja Etelä-Euroopassa on juostaan talvella tällaista ihan maastojuoksusarjaa, ja siellähän se on nimenomaan talviurheilu, mutta siellähän talvi tietysti on hieman toisenlainen kuin mitä me koemme täällä pohjoisemmassa. Joo, se on niin kuin kulttuuri siellä, ja Suomessa nyt ei hirveästi talvella voi sitä maastosta juoksemaan. Tietysti lumihangessa sitten vaan. Ihan kirva on lähtenyt kiinni jo. Kirva on ottanut kiinni tämän kärkikolmikon, ja nyt hänen seurakseen lähtee sitten Turo Inkiläinen, joten tässä on tällaista vuorottelua kärkipaikalla, ja se tiennee sitä myöskin, että jos kirva tässä nyt ainakin vähäksi aikaa hieman kiristää vauhtia, niin tässä rassataan kyllä aika kovasti tätä porukkaa. Kukin vuoron perään on käynyt kärkipaikalla ja sellaista pientä vauhtileikittelyä tässä on ihan selvästi nähtävissä. Muuta ja jollekin tulee vielä, että kun kenelle, niin no, kaksi ensimmäistä on nyt kirva Utriainen, heille ei tule kyllä noutaja, mutta sitten miten Turo on nyt tervehtinyt ja kuntoutunut sitten, niin on vähän kysymysmerkkinä varmasti. Ja tosiaan nyt Turo on aikuisten sarjassa, ja onhan se tietysti hyvällekin nuorten sarjan kilpailijalle kuitenkin. Se on ihan uusi maailma, kun tulee sitten aikuisten sarjaan, eli siellä on sen verran kokeneita kilpailijoita vastassa, että varmasti sekin ainakin henkisesti jossain määrin vaatii koulintumista siihen, että tottuu tällaiseen ehkä hieman toisenlaiseen juoksuun kuin että on ylivoimainen omissa ikäsarjoissaan, niin silloin joutuu ikään kuin uuteen kouluun. On, se on niin kuin uusi askel sitten, ja nimenomaan vielä sanotaan Turolle tämäkin, että kun on nyt 12 kilometriä hän lähtenyt tälle mukaan, niin se on mielestäni erittäin suuri rohkeuden osoitus sitten siinä, että täsmälleen pyrkimys eteenpäin. Ja nyt tällä hetkellä Simo Vannas on se tässä kärkiryhmässä, joka kokee hieman vaikeita hetkiä ainakin juuri tässä vaiheessa. On hän jäänyt noin 10-12 metriä ja kirva siinä hieman muita kyllä kiusoittelee aika hyvällä vauhdinpidolla, jossa tempon vaihtelu on jonkun verran, eikä Simo nyt mitenkään järkyttävän paljon ole jäänyt, mutta ehkä ensimmäinen merkki siitä, että vauhdinpito on hänelle juuri nyt ainakin aika tuskallista. Joo, voisi uskoa, että Simolle nimenomaan niin ylämäet ei ole oikein niitä parasta, että mieluummin alamäki on niin mukavampaa juosta. Kärkiryhmän ylivoima alkaa muuten korostua tässä toisen kierroksen puolivälissä jo. Tässä on reilusti yli 3 kilometriä nyt juostu, eli tämän toisen kierroksen jälkimmäinen kilometri on menossa. Siinä oli muun muassa numero 7 edelleenkin Vesa Erojärvi, Teivo Steijärs aika hyvässä kyttäyspaikassa siinä ryhmässä, jossa varmasti nämä sijoitukset muuttuvat vielä useaan kertaan kilpailun kestäessä, koska muistetaan nyt se, että tässä on menossa vasta toinen kierros kaiken kaikkiaan 6. Kyllä Simokin pysyy tässä vauhdissa sittenkin aika hyvin mukana. Ilahduttavan hyvä on kyllä tämä Turo Inkiläisen rohkea avaus tässä miesten pitkällä matkalla. On, se on nyt oikein niin kuin sitä yllätystä, mitä tarvitaan näihin kisoihin. Marko Partanen numero 64 edustaa Vaajakosken Kuohua. Hän on tällä hetkellä tämän pääryhmän kärjessä, eli hän on kilpailussa 5. Ja jälleen hieman vaikeampi hetki
Simo Vannakselle. Ja ennen kuin sanoit, niin nimenomaan ylämäki osuudella tämä korostuu, tämä hänen pieni vaikeutensa. Kyllä siinä kaikki juoksee vähän eri tavalla teknisesti. Mutta hyvä voima, sen näköisiä kaikki kolme tässä ovat vielä. Joo, ei siinä ole mitään hätää. Mutta tosin, kyllähän kuntopohjan pitää ollakin hyvänäköistä vielä, kun toinen kierros on täyttymässä, kun kaiken kaikkiaan kuusi juostaan. Ja nämä miehet juoksevat aika pitkiä lenkkejä sitten, kun tätä kuntopohjaa rakentavat, joten ei tässä... Niin jos irvistää, niin rasituksesta ei saa tässä vaiheessa irvistää vielä. 12 kilometrin juoksussa kärki lähestyy tätä 4 kilometrin kohtaa. Ehtiikö tämä sade mitenkään pahasti pehmittää tätä alustaa, kun juostaan? Tässähän kuitenkin mennään myöskin näitä tieosuuksia, mutta sitten nimenomaan nämä aukeat kohdat. Ehtiikö sade vaikuttaa sillä tavalla, että tulee niljakasta ja vaikeata? Ei varmasti näille hiekkatien osuuksille, mutta tuolla nurmikko, niin se tulee kyllä menemään rikki jossain vaiheessa sitten. Miesten 4 kilometrin juoksussa, niin siellä saattaa olla semmoisia savisia kohtia jo. Joten siellä pitää olla tarkkana myöskin, ettei sillä tavalla astu väärin, että tulee loukkaantumisia. Niin on, siellä voi niin kuin vähän. Tässä nähdään nyt aika selvästi tämä 4 kilpailijan ylivoima jo tässä kohdassa, kun toinen kierros on täyttymässä. Ja täyttyykin aikaan 11.37, eli toinen kierros meni 5.57. Se oli hieman hitaampi, niin kuin saattoi odottaakin. Nippanappaa alle 3 minuutin kilometrin vauhtia. Ja edelleen tätä jälkiryhmää johtaa Marko Partanen Vaajakosken Kuohu, mutta siinä on sitten toistakymmentä kilpailijaa tässä porukassa mukana vielä jakamassa näitä seuraavia sijoituksia, joista myöskin kannattaa taistella loppuun asti. Siinä on sitten seuraavana numero 7, eli Vesa Erojärvi, ja kolmantena siinä oli numero 45, Ari Mäkiranta, Teuvan Rivakka. 17-vuotiaiden maastojuoksun Suomen mestari. Tuomas Jokinen, Liedon Parma, 12. Matkassa mitattuna kärkinelikon etumatka seuraaviin on tällä hetkellä jo varmasti noin 250 metriä. Suurin piirtein. Siellä näkyy taas, että Simo ylämäkiosuudella jää. Ylämäkiosuudella hän jää sellaiset 15 metriä. Eli kyllä tämä rassaa häntä aika paljon, kun sitten joutuu taas imemään kiinni tämän etumatkan. Ja seuraavassa nousussa tulee taas sama tilanne, niin varmasti rassaa aika rankasti häntä tällä hetkellä. Ei se kauan monta kierrosta kestä tuota, että tuon tyyppistä, että jää tuolla. Ei, siinä pitää olla aika ihminen diiseli, jos siitä toipuu siellä viimeiselle kierrokselle vielä taistelemaan mestaruudesta. Ja tässä siis tyylinäytettä antaa Vesa Erojärvi, 45 on edelleenkin, niin kuin on ollut alusta alkaen, Ari Mäkiranta. Ja sitten 64 Marko Partanen, jotka aika sitkeästi pitävät näitä kärkisijoja siinä. Sitten siellä Jaakko Kero oli siinä vielä yhtenä, ja oliko tuo vielä... Ville Keihänenkin taisi olla siinä vielä. Ja Keihänenkin on ollut oikeastaan samalla paikalla läpi koko kisaa. Jälleen Francis Kirva pieni.